paljon. Ei siitä Sipan pelikoneesta nyt mitään tullu ja tästä koti on päin menossa sitten. Tästä se päivä jatkuu sitten ja ostin Monsteria ja sivakarkkipussin. Ja kahvia. Joo. Tästä se jatkuu päivä sitten. Tästä mennään koti päin. Joo. Vähän kun täällä on viileä ilma, mutta se ei haittaa mitään menoa. Ihan vähän hyvin tää maanantaipäivä on lähtenyt käyntiin tää aamu tässä ja just kävin kirjastossakin samalla viemään ne leffat pois ja sit mä löysin sieltä yhden leffan. Leffan löytyy. Tämmönen. Eli Helen. Tässä lukee, että hyvä elokuva. Helvetillisen hyvä elokuva. Olis tää räjähtävää toimintaa. 4 tähteä. Joo, saanut 4 tähteä. Tämmönen elokuva. Joo. Tästä tää lähtee tää maanantai aamu käyntiin. Joo. Eli vielä kerran näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Täältä tähän.